Tässä demonstraatiossa näytetään, miten Espoon kesälukion kursseja voisi ostaa VV-selaimen kautta ja maksaa suomalaisilla verkkopankkitunnuksilla. Esimerkissä on kesäkuun kurssit lueteltu ajankohdan mukaan, eli kello 8.30-10.45, 11.15-13.30 ja 13.45-16. Ja idea koko systeemissä on se, että kun kurssi on täyttynyt, eli maksimimäärä on 36 oppilasta, niin kurssille enää ei voi ilmoittautua. Ja lisäksi tässä näkyy, että kuinka monta paikkaa sillä kurssilla on vielä jäljellä. Täällä alapuolella mallin vuoksi näkyy, että tässä voidaan säätää, milloin kurssille voidaan ilmoittautua tai vastaavasti loppupäivämäärä, mihin mennessä kurssille pitää ilmoittautua, ja sen mukaan sinne tulee joko tommonen viesti tai tommonen viesti, että kurssille ei ole vielä asiaa ilmoittautua tai ilmoittautuminen on jo päättynyt. Mutta ilmoittaudutaan mallin vuoksi muutamalle kurssille. Tämä on tuolta YH2 ja vaikka NP5. Siirrytään kassalle. Tarkistetaan vielä, että kurssit oli oikein. Ja sen jälkeen annetaan omat henkilökohtaiset tiedot. Sähköpostiosoite, nimi, varoita puhelinnumero, oppilaitoksen nimi, ja osoitetiedot. Tässä on jo valmiiksi täydettynä mun omat osoitetiedot. Sen jälkeen mennään maksamaan kursseja ja tili ohjautuu Paytrailin tilille, jossa voi valita, että haluanko maksaa minkä suomalaisen verkkopankin kautta kurssimaksut. Tämä on tuosta testin vuoksi osuuspankki. Testitunnukset. Tämä on siis demo, jossa käytetään vain testitunnuksia, jossa ei tarvitse pankin avainlukua. Ja sen jälkeen kun hyväksytään, niin olen kurssille ilmoittautunut. Tässä siis lyhyt idea, miten verkkopankin kautta voisi ilmoittautua Espoon kesälukion kursseille. Sieltä voi laittaa tätä kuitin. Ja kuitista näkyy, että mille kursseille ollaan ilmoittauduttu. Tuonne voisi lisätä tietysti vielä kurssin nimenkin. Tässäpä tämä.